30. kesäkuuta 2012. Ja nyt tultiin Julian kanssa Östermalmille. Jee, Östermalmien lempipaikka. No ei todellakaan. Nimittäin nämä ihmiset on hälyttävän superpinnallisia. No mut kuitenkin niin, tultiin tänään tänne nelisnän treffeille. Elikkä mun uu herrasmiehen kanssa sekä hänen ystävänsä kanssa, joka on kiinnostunut Juliasta. Ja katsotaan, miten ilta etenee. Hyvä seiska!